Sisäpyöräilykausi on taas käynnissä. Tässä meikäläiset top 5 vinkit onnistuneisiin sisäpyörätreeneihin. Vinkki numero 1. Matto, joka suojelee meidän lattiaa hieltä. Ja sitten ystäväni neiti tuuletin, joka helpottaa hikoilua vasteen taistellessa. Kyllä kelpaa. Vinkki numero 2. Valitse itsellesi mieluisin harjoitusalusta, esimerkiksi vaikka Zwift. Sieltä sä voit valita ryhmälenkin tai jonkun tietyn intervalliharjoituksen. Silleen sä saat ajaa menemään huomattavasti nopeammin ja sä et huomaakaan niitä treenejä tehty. Vinkki numero 3. Vahaa ketju tai käytä kevyt öljy. Silloin pysyy takapakka puhtaana, lattia pysyy puhtaana eikä treenerikään likaannu. Vinkki numero 4. Myös sisällä pitää muistaa syödä ja juua. Boom. Sitten viimeinen vinkki. Muista, että pyöräily pitää olla myös sisällä hauskaa, joten aja sen verran, mikä hyvältä tuntuu. Turha lähteä vertaamaan niitä ajettuja kilometrejä tai tunteja siihen, mitä sä oot ulkona tehnyt. Hymyissä sui, juoda ja syödä, silleen tulee hyvä. Nautinnollisia treeneröintejä.